suurin muutos ehkä on niin kuin hyväksyä se, että tämä tehokkuusajattelu on illuusio. Ja se, että sun ei tarvitse olla koko ajan tehdä niin kuin 100 lasissa, että sä saisit asioita aikaisin. Itse asiassa niin kuin päinvastoin. Mä voin kyllä suunnitella siinä mielessä, että jos mä tiedän, että mulla on paljon asioita, mitä pitää tehdä, niin mä saan jonkunlaisen rauhan itselleni sillä, että mä pistän asioita tärkeysjärjestykseen ja vähän katson, että milloin mä ryhtyisin tekemään niitä. Ja joskus mä laitan ne niin kuin kalenteriin varauksena, että tohon kohtaan mä teen ton. Mutta sitten ylipäätänsä niin aamuisin, niin mä voin, kun mä menen siihen työhuoneeseen, niin mä yleensä postit-lapulle laitan, että okei, että nämä asiat pitäisi nyt saada tehtyä. Olisiko siitä semmoinen 4 vuotta sitten mä tein päätöksen muuttaa pikkusen mun tapaa tehdä työtä. Siihen aikaan mä käytin hyvin paljon iltoja siihen, että mä luin e-maileja, joka johti siihen, että kun mä menin nukkumaan, niin mun pyöri e-mailit päässä, joka tietysti ei parantanut mun unenlaatua. Niin silloin mä tein päätöksen, että mä en iltaisin tee duunia, enkä varsinkaan lue maileja. Ja se johti itse asiassa mielenkiintoiseen havaintoon, että mun mailimäärä väheni. Niin kysymys herää, miten paljon siinä mailitrafiikista oli mun itse generoimaa. Mä voin kyllä suunnitella siinä mielessä, että jos mä tiedän, että mulla on paljon asioita, mitä pitää tehdä, niin mä saan jonkunlaisen rauhan itselleni sillä, että mä pistän asioita tärkeysjärjestykseen ja vähän katson, että milloin mä ryhtyisin tekemään niitä. Ja joskus mä laitan ne niin kuin kalenteriin varauksena, että tohon kohtaan mä teen ton. Mutta sitten ylipäätänsä niin aamuisin, niin mä voin, kun mä menen siihen työhuoneeseen, niin mä yleensä postit-lapulle laitan, että okei, että nämä asiat pitäisi nyt saada tehtyä. Kynä ja paperi. Et kynä ja paperi on, se on niinku hyväksi todettu. Ja en mä tiedä, että jos se mulle, kun mä paljon tykkään muutenkin piirtää ja piirustella, niin ehkä se kynän, se fiilis, että sulla on kynä kädessä, niin antaa jonkunlaisen rauhan. Ja samalla lailla, kun mä teen edelleenkin muistiinpanoja, niin aina mä käytän paperia ja kynää, vaikka siihen löytyykin tänä päivänä ihan hyviä laitteita sitäkin varten. No itse asiassa ajattelulle mä varmaan järjestän eniten aikaa. Ja paras tapa mulle ajatella on varmaan lenkki. Että lähtee lenkille, ei oikeastaan ajattele, että pitäisi ajatella, ja yhtäkkiä sä huomaat, että näinhän se homma meni. No hyvin pitkälle mä pyrin käyttämään kysymystä. Eli kysymyksen avulla saamaan sen porukan mukaan. Ja kysymyshän luonteeltaan myös avaa sen keskustelun ja sen kautta ne pystyy osallistumaan, jolloin mä pystyn sitten kuulemaan sen, mitä he niin kuin sanoo. No täydellinen työpäivä nyt sitten taas riippuu vähän, niin kuin, että jos on keikka, niin totta kai täydellinen työpäivä on se, että sulla on ollut hyvä ryhmä, joka on lähtenyt hyvin mukaan, on ollut haastavia keskusteluja. Välttämättä se päivä ei ole mennyt just niin kuin sä oot suunnitellut. Et mä itsekin sanon yleensä, että mulla on tämmöinen flani, eli flexible plan. Et meillä on joku idea siitä, että mitä päivän aikana tulee tapahtua ja miten sinne päästään. Mutta sitten sä pysyt koko ajan avoimella sille ikään kuin energiatasolle siinä huoneessa ja niissä ihmisissä. Ja katsot, että minne sen keskustelun pitää mennä ja teet. Mukaudut sen mukaan. Ja sitten täydellinen päivähän on ollut, että jos sä oot saanut sen niinku pulkkaan ja about ne asiat, mitä piti käsitellä, on käsitelty ja porukka on niinku ollut messissä. Suurin muutos ehkä on niinku hyväksyä se, että tämä tehokkuusajattelu on illuusio. Ja se, että sun ei tarvitse olla koko ajan tehdä niinku 100 lasissa, että sä saisit asioita aikaisin. Itse asiassa niin kuin päinvastoin. Ja se on ehkä ollut semmoinen suurin niin kuin havainto. Ja tässä on niin kuin mielenkiintoinen, että silloin kun mä rupesin vajaa vuosi sitten yrittäjäksi ja 12 vuoden niin kuin isossa globaalissa yrityksessä työssä olleena, niin sulla oli tietty niin kuin tapa tehdä. Ja ennen kuin mulla kesti pari kuukautta, että mä annoin itselleni niin kuin anteeksi eräällä lailla, että mä en koko ajan ollut työpöydän ääressä ja koko ajan niin kuin näyttänyt tehokkaalta. Ja sitten kun sä niin kuin hyväksyt sen itselle ja annat
itsellesi luvan olla niin sanotusti tehoton, niin sit se on niinku todella vapauttaja itse asiassa, niinku vapauttaa energiaa ja sen kautta niinku totta kai se työteho itse asiassa paranee, ainakin henkilökohtaisesti. No kyllä itsessäni niin varmaan tämmöinen systemaattisuus, että tietyllä lailla mä niinku sillä to-do-listalla ja postit-lapuilla yritän tuoda tiettyä systemaattisuutta, mutta ehkä tämmöinen vielä kurinalaisuus siihen, että ne asiat, mitä mä laitan sinne, niin mä en välttämättä laita niitä vaikeita asioita heti sinne loppupäähän, vaan tekisi niitä niinku johdonmukaisesti ja kurinalaisesti, niin tietty systematiikka ja kurinalaisuus nyt ainakin mun tilanteessa olisi ehkä toivottavaakin.